Katsokaa, mikä nappas tänään kiinni. Siinä on 35 senttiä ahventa. Olin tosiaan aikaisemmin tänään kalalla. Suoraan mereltä tulin tänne studio-olosuhteisiin tekemään pari videoa. Ja nyt fileoidaan tää tuoreeltaan. Ja sitten mä vielä näytän, miten tehdään herkullinen, todella helppo kalakastike tästä ahvenesta. Eli tästä kun vielä otetaan virallinen mitta meidän kalasta, niin se on 35 senttiä. Todella, todella nätti ahven. Mä itse asiassa karkuutin yhden vielä isomman, mutta tullaan saamaan niitä sitten myöhemmin tänä syksynä. Mut joo, se miten mä tykkään lähteä tätä ahventa fileoimaan, niin täältä ensin liuuttaa tämän veitsen ikään kuin väärinpäin tänne mahaevien kohdalle, kääntää veitsen ja tosta ihan raakasti vaan tonne päätä kohti. Tommonen viilto. Sen jälkeen käännetään kala ja voidaan tää yksi evä tästä viiltää sen alta tonne päähän kohti. Ja sitten tän evän taakse veitsi ja siitä vedetään suoraan tonne pään niskan taakse selkärankaan asti. Sillä tavalla, että toi selkäranka kuuluu tossa, mutta ei katkaista sitä. Nyt tässä on kaksi vaihtoehtoa. Voidaan tässä kohtaa jo avata tää maha, mutta se ei ole missään nimessä välttämätöntä. Vaan nyt mennään nimenomaan tänne veitsellä tänne selkärankaan. Käännetään veitsistä selkärankaa myöten ja aletaan keinuvin liikkeen hinaamaan sitä tonne taaksepäin. Ja tässä on tosiaan tärkeää, että veitsi on aikamoisen terävä. Sitten mennään tänne ihan pyrstöön asti ja liuutetaan. Ja siinä meillä on ensimmäinen file käsillä. Voidaan pistää se tohon. Käännetään kalaa. Tehdään täysin sama temppu tänne toiselle puolelle. Eli tosta vaan veitsi tonne selkärankaan. Kääntö ja siinä kuuluu aina tämmönen ääni ja sit vaan lähdetään liuuttaa. Ja pyrstöä asti. Siinä meillä on toinen todella nätti file. Ja kattokaa tää koko, mikä tässä kunnon meriahvenessa on. Sitten ei heitetä tällä kertaa tätä pois, vaan siitä tullaan tekemään meidän kalaliemi, mutta käsitellään nää nyt ensin tästä pois alta. Tässä menee kylkiruotorivi. Tosta ihan vaan nätillä viilalla tonne alle. Voi vaikka muutaman kerran viiltää, niin se helpottuu se homma. Ja sit kun ollaan saatu tämmönen pieni hyvä alku tähän, tosta vaan veitsi tonne sisään ja nykästään tää pois. Näin. Tätäkään heitetä pois, vaan laitetaan liemeen. Sit toiselle fileille sama homma. Tosta vaan tommonen pieni viilto tonne kylkiruotorivin alle. Ja sitten kun ollaan päästy tohon asti, niin ja se on melkein irti. Näin. Kylkiruotorivi siinä. Sitten nahan irrotus. Eli tänne ihan päähän veitsellä mennään nahkaan asti. Käännetään. Ja aletaan liuuttaa nahkaa pitkin. Tosta vaan nätisti. Ja tämä lähtee kun itsestään tästä sitten. Näin. Siinä todella kaunis ahven file. Ei ole vielä ihan täysin ruodoton, mutta kohta on. Tehdään vielä sama tälle toiselle, tosta vaan alle, ja ei muuta kuin nahkaa pitkin vaan tonne loppuun asti. Ja todella nättiä, todella nättiä. Sitten tässä keskellä, niin kuin kuuluu, on vielä pikkasen ruotoja. Ne saa helposti sillä, että tunnustelee sormilla, mihin asti ne ylettyy, ottaa molemmilta puolilta tällaiset siipaleet pois, ja tosta katkaisee, ja ei muuta kuin stokkiin. Siinä täysin ruodoton ahvenfile. Tossa on vielä jotain kakkaa. Noin. Sama homma tänne toiselle puolelle. Tuolla ne tuntuu. Tosta ne alkaa. Tosta vaan irti. Näin. Ja näin. Siinä kaksi täysin ruodotonta kaunista ahvenfilettä valmiina käyttöön. Mä pistän ne nyt tällaiseen pussiin. Ja nyt tän pussin mä heitän pakkaseen. Niin voi sitten syödä vaikka raakana. Sashimia, ceviche, sushia, ihan mitä itse haluatte. Siellä tuli viime videossa kommentteja, kun mä söin ahventa raakana, että lapamato iskee, mutta se todennäköisyys on ehkä olemassa, mutta se on aika hyvin pieni näissä merikaloissa kuitenkin. Mutta tää 48 tuntia pakkasessa, niin sulle ei mitään riskiä. Ja tosiaan hyvän kalaliemen teko ei ole hirveän vaikeeta. Mulla on tässä nyt nippu kaikkea vihanneksia. On sipulia, on selleriä, porkkanaa, salottisipulia, yrteistä persiliaa, sitten vähän salviaa, laakerin lehteä, rosmariinia, timiamia,
ja sitten vähän voita. Näillä pääsee hyvin alkuun. Eli ihan ekana tästä vaan leikataan tälleen aika raffisti nämä kaikki meidän ainesosat, kasvikset vähän pienemmäksi. Ja ei haittaa, vaikka tulee kuoriakin mukaan. Noin, sitten voita pannulle tai kattilaan, tulet pannu tulille. Ja nyt pidetään lämpösuhkot matalana, ei haluta missään nimessä ruskistaa näitä, annetaan vaan pikkasen tuollaista lämpöä näille kasviksille. Pari laakerilehteen mukaan. Ja sienet on hyviä, mä en edes tiedä mitä sieniä nämä on Hongkongista, jotain kiinalaisia taikasieniä. Voit käyttää mitä sieniä vaan, mutta mä heitän muutaman tämmösen ineen. Antaa lisää syvyyttä ja umamia. Sitten itse kala sinne messiin. Pyöritellään muutama minuutti ja kalastamatin kidukset sekä kaikki sisäelimet veks. Sitten narautetaan pullo auki, laadun tarkistus. Ei tarvitse sylkeä lasiin. Ja ihan semmonen parikymmentä senttiä. Sitten lisätään sinne ihan kiehuvaa vettä sen verran, että noi kaikki ainesosat peittyy. Suurin piirtein tuohon pintaan asti. Se on hyvä. Voidaan tässä kohtaa maustaa vähän pippuria, rosmariinia, timjamia ja suolaa. Suolaa ei kannata vielä tässä kohtaa laittaa ihan liikaa. Sitä voi säätää sitten myöhemmin lopputuotteessa. Ja sitten annetaan hiljalleen kiehua semmonen 25 minuuttia. Ja näin! 25 minuuttia myöhemmin meidän kalaliemi on valmis ja tää tuoksu on aivan mieletön tässä. Se näyttää tolta, tuolla on tää lientä ja sitten nuo kaikki roippeet. Tässä on tämmönen hyvä kalan tuoksu, hyviä aromeja noista kaikista mausteista. Mä tiedän, että tää tulee olemaan täysi menestys. Sitten ei muuta kuin siivilä. Ja siivilän läpi vaan liemi toiseen astiaan. Näin. Ja siinä. Kalaliemi on valmis. Näyttää fantastiselle, tuoksuu vielä fantastisemmalle. Ja nyt otetaan tästä pieni maistiainen. Oh. On todella hyvää. Tätä johonkin keittoon. Aivan killeri. Tässä kohtaa tässä ei hirveästi ole suolaa, mutta suolaa lisäämällä saat toki suolaisempaa tästä. Ja sen lisäksi tätä on helppo myös tässä kohtaa maustaa jotenkin muuta, jos haluat. Mutta erinomainen pohja, monikäyttöinen kastikkeisiin, keittoihin, antaa makua moneen. Ja jos haluat vielä vähän enemmän makua tästä, niin ei muuta kuin redusoi lisää puolet pois, niin maku on taas tydimpi. Mutta niin kuin näitte, niin kalan fileoiminen ja siitä kalaliemen tekeminen ei ole rakettitiedettä. Todella helppoa, yksinkertaiset raaka-aineet. Ja nyt, mitä tälle voi tehdä, tämä voi käyttää parin päivän sisään, kunhan se on ollut vaan jääkaapissa. Tai sitten pakastaa, niin kuin mä aion tehdä. Sitten mulla on tässä kalalientä käytettävissä jatkossakin. Mutta eihän siinä. Tää oli tämmöistä hommaa tällä kertaa. Muista tilaa se kanava, tykitä sitä laikkia. Eli dikkaa videosta, niin moni muukin tulee näkemään tämän videon. Ja ehkä oppii jotain uutta. Ei muuta kuin seuraaviin jaksoihin, seuraaviin seikkailuihin. Se on. Adios.